Sankari Juho Mäkelä, 2 maalia tuohon päätöserään. Kuinka hyvältä maistuu 3 pinnaa ja voitto? Kyllä se hyvältä maistuu tietysti. Se oli vähän niin kuin tavoite, kun tänne lähdettiin, että 3 pistettä otetaan mukaan. No, kerro vähän noista maaleista. Kaksi hienoa maalia siitä maalin edustalta. Mikä on se sun paikka? No joo, siellä ne on tullut viihdyttyä, mutta en mä tiedä, voiko noita kyllä hienoiksi sanoa millään tapaa. No, 3 peräkkäisen peli nyt maalien makuun, joten peli tuntuu kulkevan. Kerro vähän sun numeron vaihdosta. Numero 2 selässä, aikaisemmin se on ollut 20, mikä sai vaihtamaan sitten kesken kaudenkin pelinumero. Joo, siellä nostettiin Tuomisen paita kattoon ja sitten ilmoitettiin, että nyt tarvitsisi keksiä sit joku uusi numero. Niin mä sanoin, että otetaan 0 pois perästä, niin jatketaan. No, Tutolla nyt 7 ottanut pinnaputki päällä tässä näin. Hyvin tuntuu kulkevan joukkueella. Mitä sä sanot, missä tavallaan on kiristämisen paikka, jos ajatellaan, että ruuvia voi vielä kiristää pudotuspeliä kohti, niin tuossa joukkueen tekemisessä? Kyllä. Joka osa-alueella täytyy vähän vielä parantaa, kun kevät lähenee. Sitten ollaan, kun playerit alkaa, niin valmiita. Seuraavaksi lauantaina IPK kotipubissa vastassa. Millä mieli, jos kiihen katseita vähän käännetään, niin lähetä. Varmaan kiihkeä kamppailu taas tulossa. Siellä on hyvä porukka siellä Iisalmassa tällä hetkellä. Kyllä saa taas kaikki pistää likoon, että pisteitä tulee. Kiitos Juho ja tsemppiä jatko. Kiitos. Siinä tämän illan sankari.